Juontajan tärkein tehtävä on pitää käsissä se koko tilaisuus. Ensinnäkin, että aikataulu toimii ja sitten myös tunnelmallisesti, että se draaman kaari toimii. Ja se on asiakaspalvelutyötä ja se on vähän niin kuin hovimestarin työ, että olla näkyvä, mutta myös näkymätön. Ja osata luoda tunnelma, joka on haluttu asiakkaalle ja saada muut esiintyjät loistamaan. Ei saa viedä showta heiltä, mutta pitää kuitenkin luoda semmoinen hyvä tunnelma, jolla he voivat loistaa. Ja sitä kautta luoda tunnelma ja tilaisuudesta unohtumaton. Mä olen juontajana aktiivinen ja mä haastan ihmisiä positiivisesti tulemaan vähän rajoille ja huomata heidän omat piilevät kykynsä, koska meillä on paljon semmoisia piileviä kykyjä, mitä me ei tuoda esiin. Ja se on dialogi yleisön kanssa, eli mä pyrin olemaan vähän niin kuin kapelimestari ja yleisön orkesteri. Ja mä haluan soittaa sitä orkesteria, että me voidaan yhdessä soida kauniisti.